Arvo mitä? Mulla on se asia. Mitä? Päättävät henkilöt on hyökännyt tänne kaupunkiin, joten mun pitää mennä ostamaan kaupasta semmonen suihke, millä me saadaan estopitoa siihen, ettei ne ei tuu tänne. Kato, mä tiedän, että sä oot kiireinen. Mä ilmoitin sulle tärkeä tieto, että sä et kuolis. No mene heti sinne, etkö sä ymmärrä? Minne? Pitikin palkata nää pöljää. Sinne kauppaan! No tarviiks tuo jotain muuta kuin sitä estopite hoidetta? Ja sitä suihketta? Pullaa. Miksi? Aiko smashettaa täällä päivässä pitkää pullaa? Vaan poppariski. Aijaa, no ei sitten muuta. Hei, älä potki mun poppareita. Paitsi, että kyllä mä voisin tuoda pullaa, jos me voitais yhdessä mässyttää sitä. Ai kokouksessa sä aiot vaan mässyttää pullaa. Mä menin omaan koneeseen. Kone. Nyt on kiire. Milloinkaan se tuo sitä pullaa? Mä tulin! Toitko sä pullaa? No, mä valitettavasti unohdin ne sinne tiskille. Mutta mä toin sitä estopideaidetta. Katso, tätä vaiheessa hykytämme itsemme päälle ja he eivät halua tulla enää. He kuolevat, koska tässä valkasi mulle hajua. No niin, kiitos, mä en kuole enää. Hei, se oli tarkoitettu meille! Ei, kun se oli tarkoitettu mulle. Sä saat kyllä antaa mulle isomman palkan. Mä varoitin sua, mä ostin sulle suihkeen. Mä erotan sut. Mä sanon loppuisin. Hyvästi. Hyvästi, ei tuu ikävä. Kukas nyt sun videot editoi? Onhan mulla Jack editoimassa niitä. Käynytpä katsomassa, miten Justin pärjää. Ei kun siis Jack. Jack! Joo, siis mun täytyy vaan editoida tähän pari juttua ja siis sitten tää varjo. Jack! Mitä? Penkkisi lähti karkuun. Minne se katosi? Mitä sä teet? Sun piti editoida video eikä vain nukkua. Mä en osaa. Mä oon aina sanonutkin sulle tai sun kaverille silleen, että editoi videon. Mä en oo ikinä osannut editoida videoa, enkä osaa nytkään. Kuule, sun vieliksi voin ottaa lopputiin. Mitä täällä tapahtuu? No niin, tämä kone on nyt tärkein asia. Sehän menee ihan prösseliksi. Sehän menee ihan rikki. Jack ei osaa käsitellä sitä. No niin, nyt minä menen omaan huoneeseen. Hei, oletko sinä se henkilö, joka osti sitä valkosipuliainetta meidän karkottamiseen? Mikä sinä olet? Minä olen tietenkin se pääasiallinen henkilö, joka hyökkäsi tänne kaupunkiin. Minä häviyn! Hei. Se oli vain unta. Eikö varmasti kukaan ole eronnut? Maistuisiko teille herkut? Oi luojan kiitos, että olet hengissä. Se oli vain unta. Eikä varmasti kukaan ole eronnut. Ai, tervehdys. Herähitsään siitä. Ah!